löi SIK MyPa 1-0 täällä Seinäjoella. Paikalla maalivahdit joukkueesta Iiskola ja Aksaalu. Otetaan ensiksi vierasjoukkueen pelaajan kommentit ottelusta. Oltiin parempi, ei saatu mitä ansaittiin. Että paremmat paikat ja huono viimeistely, yksi halpa maali. Paska fiilis, mutta tällaista on joskus. Ja aina joku voittaa. Aksaalu. Yes. Hard game for us. As you saw, they are a really good team. They had a few good chances, as we did the same. So it could be either way. But again, you know, this is football, and you know, the silliest things can happen, and we saw one of those today. So you know, can't even say what's the, you know, the penalty was. But again, you know, still plenty of games to go. 1 week, then we go. Play in their home ground, different field, and you know, for sure it's going to be a different game as well. So, but happy, really happy for the 3 points. That's how it should be. We should keep, keep clean sheets in home, get the 3 points, and then we can build up our game, away games. But you know. We're just enjoying today's feeling, and let's see what happens in next week. Meidän kerho. Paikalla päävalmentaja Antti Muurinen ja Simo Valkari. Otetaan ensimmäiseksi lyhyet kommentit vierasjoukkueen päävalmentajalle. No joo, se kokis maistukin hyvä. Hei, joo. Kentän ylivoimaisesti paras pelaaja oli tänään SIK maalivahti. Hän oli loistava. Ja meillä oli omat. Kiitos. Meillä on omat paikkamme toki ja oltiin vähän tuhlaa poikia. En olisi uskonut, että saadaan näin paljon tilaisuuksia, mutta tämä on maalintekopeli ja siinä onnittelu SIK:lle. Simo. Joo. Vähän komppaan Antti, mitä Antti sanoi, että Mikael Aksaalun huippupeli. Ja ei tarvitse ihmetellä, miksi MyPa on tehnyt näin paljon maaleja. Että ne oli oikeastaan melkein vaarallisin jengi, mitä vastaavaa pelattu. Ja ehdottomasti loi meitä vastaan eniten maalintekopaikkoja. No, en tiedä, oliko se välillä täytyy käydä vähän onnia tsäkäkeen. Tämä välillä on vähän tolppia ja viimeinen syöttö. Mutta silti, tämä oli tosi tärkeä voitto meidän jätkillä. Me ollaan tehty hyvin duunia, ei ehkä ole saatu sitä tulosta, mikä on joku ansaittu. Ja nyt ehkä peli ei ollut niin hienoa, kun osataan pelata ja saatiin 3 pistettä. Maalintekopeli.